kaikki puolueet täällä edustamaan. Eli Johanna Karimäki vihreistä lausuu muutaman sanan sen tilaisuuteen. Tervetuloa. Kiitos. On hienoa, että Isät lasten asialla olette tulleet näin hienolla porukalla meille kertomaan tätä tärkeää viestiä. Oikeus lapseen ja oikeus isään, se on yksi tärkeimpiä ja keskeisimpiä ihmisoikeuksia. Ja sellainen tasa-arvokysymys, jota ei mielestäni voi verrata esimerkiksi työelämän tasa-arvoon tai palkkatasa-arvoon. Että nämä ovat niitä ihmiselämän merkittävimpiä asioita. Ja jokaiselle lapselle kuuluu molemmat vanhemmat. Isä, äiti, isän suku, äidin suku, isovanhemmat. Kaikki se rikkaus, mitä lasta rakastavat henkilöt tuovat lapsen elämään. Ja on todella tärkeää, että saadaan iso asennemuutos aikaan sosiaaliviranomaisille, oikeuslaitokseen. Meillä on varmasti paljon lainsäädäntötyötä. Täytyy tarkastella tasa-arvon näkökulmasta meidän perhe- ja oikeuslainsäädäntöä. Ja myös tuomareiden koulutuksessa on syytä nostaa tämä kipupiste vahvasti esiin. Vihreän eduskuntaryhmän puolesta ja lapsen puolesta ryhmän jäsenenä myös kiitän lämpimästi teitä tästä asiasta, asian vahvalla esiin nostamisesta. Ja jatketaan yhdessä tätä samaan malliin. Kiitos. Kiitos, Johanna.